Meillä on aikaa laulaa, antaa, ottaa, puhu puolesta vastaan totta. Kerta kerralta enemmän, syvemmältä kertaan, kerta kerralta läpi elämän. Oppien menee, jätin kynttilän Naomi eteen liian aikasi. Lähtenyt moni meistä muistolle, Joni hei, jatkuu vielä. Ollu hyvä aika paremmalla puolella, älkää huoli jos mä kuolen huomenna. Musiikille kaikkeni annoin, sydämeni painolla tuplii kannoin. Vastaavasti, selkärankaa rappuun asti jatkaan. Sitä minkä aloitin, alusta loppuun asti, teen niinku Davoki. Mut paremmin omillaan uudestaan ja sama uudestaan, laulokaa lapset. Fum.fi, Avioni Prinssi, Davo. Miksi sä valitsit tän biisin? Tää biisi... siinä just mainitaan Häivylän Joni, mikä on ollut sellainen iso vaikuttaja tässä meidän jutussa. Ja se tuli just siihen aikaan vähän se Jonin kuoleman jälkeen ja se tietenkin kosketti isosti. Ja muutenkin se dikkaa sitä biisistä ja Davon tyylistä. Davo on ollut aina kova. Mitä tää biisi ja Davo merkkaa sulle? No niin, mä sanon sitä ajan... kuvaa ja sitä hetkeä, sitä, niin kun se tulee paljon muistoja mieleen, niin kyllä sillä on iso merkitys ja se niin kantaa tähän päivään asti. Fum.fi, Avionin Prinssi.